No moi, Anna täällä, sun artisti, äänikoutsi ja musaupe. Ja sillä välin, kun yritämme saada Diana Ankudinova reaktiotani julkiseksi, ajattelin, että reagoidaan johonkin, mistä en heti saa copyright-bännejä samalla sekunnilla ja että saan teille nopeasti jotain uutta materiaalia tänne. Ja päädyin tällä kertaa kappaleeseen, jota rakastan ja joka on yksi tärkeimmistä kappaleista, mikä sai mut innostumaan musikaaliteatterista ja musikaaleista ylipäätään. Ja samalla tämä coveri tarjoaa varmasti myös raskaamman musiikin ystäville paljon asiaa. Luvassa on herkkua siis sekä musikaalin että raskaamman musiikin ystäville, joten mikäpä muukaan kappale voisi olla kyseessä kuin Nightwishin The Phantom of the Opera. This one should be good. Yleisön reaktio. Voi ihana, kaunis, upea aikansa pioneeri Tarja. Jos en ihan väärin kuule, niin Tarja on lyyrinen sopraano. Tää on niin Tarjan mukavuusaluetta. Täällä on musikaaliteatteria, klassista oopperamaista soundia, kummittelevaa draamaa ja teatraalisia eleitä ja slideja. Vau! Jänniä tuolla minimaalisessa taustassa. Mielessä on, mutta oli. Yeah. Say once again with me, I stray to it. My power over you grows stronger yet. Marko on niin nuori tässä, mä en kestä. Tähän rooliin itse asiassa sopii tällainen räkäisempikin soundi. Marko ei kuitenkaan ole roll-asetuksilla koko aikaa, sitä saa painottaa kivasti. Ihanaa kommunikaatiota. Apua. Ne on niin coolia yhdessä. Toi Tarja oopperamainen soundi ja Markon rockidrive muodostaa ihanan
Wow! Hello! Marko Kurkinen laulaa sen vasimman. Kiitos! Kiitos! Thank you! Thank you! Thank you. Okei. Tää sovitus. Hieno. Ei nyt minun upeasta sanaisesta arkustani tullut muutakaan ensimmäisenä. Mulle tuli mieleen quote from Billie Holiday that goes, "If I'm going to sing like somebody else, I better not sing at all." Eli jos aion laulaa niin kuin joku toinen, parempi olla vaan hiljaa. Ja mun mielestä tähän coveriin tää lainaus sopii tosi hienosti, koska se kunnioittaa alkuperäistä versiota, mutta samalla tarjoaa jotain uutta kiehtovaa kulmaa ja särmää tänne. Puritanistit nuriskoon, mutta mun mielestä fuusio on lahja musiikille. Ihan ehdottomasti. Se luo paljon lisää seikkailua ja mielenkiintoa elämään. Jälleen kerran, niin kuin kaikissa muissakin Nightwish-reaktioissa on huomannut, lavalla nautitaan selkeästi. Yleisöä otetaan upeasti kontaktia ja yleisö on upeasti läsnä, niin kuin on soittajatkin. Koska joku kuitenkin kysyy, että Floor vai Tarja, niin mun on kysyttävä, että miksi mun pitäisi valita? Why? Why would I have to choose? Why would I want to choose? Eikö mä vaan sais nauttia näiden kummankin mielettömän upeasta soundista ja heidän omista vahvuuksistaan? Tarjan korkeat nuotit on toki ihan omaa luokkaansa. Ne on niin kiinteitä ja niissä on tosi terve, voimakas, resonoiva soundi. Usein äänestä tulee huokoisempi, kun siirrytään ylemmäs laulajan rekisterissä. Että ne on selkeästi Tarjan vahvuus laulajana. Ja onhan se nyt hieno kontrasti, kun tausta on noin rokki ja siinä päällä soljuu vaan jotain noin upeaa, kiinteää, korkeaa, sulavaa naisääntä. Tosi kiehtova yhdistelmä mun mielestä. Mutta sitten taas yhtään pois lukematta sitä, miten hienosti Marko tuo sinne sitä rock and rollia. Ja tämä yhdistelmä, aivan valtavan vangitseva. Tosi upea. Katsotaanko jotain esimerkkejä sitten? Maybe. Tarinankerronta. Heti alku. Lähdetään vaikka tuosta 20 sekunnista, missä Queen Tarja astelee lavalle upeassa mekossaan. Kauniina kuin mikäkin jumalatar. Seuraa Tarjan ryhtiä, silmiä. Monet laulukoutsit sanoo, että hymyile sun silmillä. Ja kerro tarinaa myös sun silmillä. In dreams he came, that voice which calls to me and speaks my name. Otetaan uudestaan. Dreams he came, that voice which calls
calls to me and speaks my name. And do I dream again? For now I find the fire. Jätetään tohon. Tässä on kanssa mielenkiintoinen kohta. Joka ikinen solu Tarjan kasvoilla on läsnä. Leuka on hienosti auki. Ja tästä kohta lähtee ensimmäistä kertaa, muistaakseni, The Fa. Ja Tarja laulaa sen todella A-painotteisesti. Se ei ole The Phantom of the Opera, vaan se on The Fa A-voittoisesti. The phantom of the opera is here. Hieno tuo tyylittely myös tuossa lopussa. Phantom of the opera is here. Inside my mind. Mua! Ihana, tosi hyvä, ihan mahtava. Otetaan vielä joku muu täältä. No loppuhan täällä räjähtää ihan upeasti. Otetaan vaikka jostain tuosta 345 on mukava aika aloittaa. Siellä oli sitä Markon ja Tarjan yhteislaulua. Aivan mieletön kontrasti. Marko laulaa todella korkeaa graulia. Mun mielestä meneekö se jo screamun puolelle. Ja sitten hänen kaverina siinä Tarja heittää noita ylänuotteja oopperamaisella varmuudella. Ja koko bändi vetää tiukkaa siellä alla. Siis tää fuusio ja tää liitto on niin hurmaava. Todella sykähdyttävän upea. Mun mielestä tää on ajatonta. Todella ajatonta. Sen takia ihmiset palaa tämmöiseen musiikkiin vuodesta toiseen, koska tässä yhdistyy upeasti taide ja populaarikulttuuri. Mä en voi taas kuin kiittää tästä suosituksesta. Kiitos tosi paljon. Antakaa niitä kuule tulla lisää. Katsotaan, mitä copyrightit mun sallii reagoiva ja mitä ei. Ja jatketaan kommunikointia tuolla alhaalla. Musta on ihana olla yhteyksissä teihin ja kysellä teidän kuulumisia ja jutella vähän musasta tuolla alhaalla. Mutta kerro mulle, mitä olit mieltä. Ja nähdään taas sitten ensi viikolla, toivottavasti. Moi moi!